Niin, tervetuloa tänne Vain elämää unohtumaton ilta markkinoinnin tuotantoon. Tänne Turun Logomoa. Tuotannosta vastaa Turun paras videotuotantofirma Stone Films. Tämä rata on tosiaan 6 metriä halka sieltä. Meillä on täällä toisessa päädyssä dolli, josta me työnnämme tätä systeemiä. Sitten me menee tässä keskellä tämmöiset pitkät poikkiputket, jotta me saadaan hyvin yhdistettyä työntäjä tähän artistiin. Se pyörii kivasti tasaisesti sitten. Tosiaan, päivät on mennyt hyvin. Joka päivä on ollut 4 artistia. Yhteensä 24 artistia tulee olemaan tässä. Ilman isompia kommelluksia tai muita kommervenkkejä ollaan päästy etenemään. Ja tuskin niitä tuleekaan, kun niin ammattitaitoista porukkaa kuitenkin paikalla. Ja jatketaan harjoituksia. Kuvataan tää koko prokkis Ari Alexa Minillä. Ja meillä on tässä myös kiinni Angenion 30-90 D2 linssi. Ja aika simppeli setappi, mut kamera ehkä simppeli, mut tää loppusetti ei oo niin simppeli. Eli kaikessa yksinkertaisuudessa mulla on tässä 12 liukua jokaiselle valolle omansa. Ja se mitä mä tuun tekemään kun kamera käy on tämä. It's a wrap. Hyvä. Yeah.